Tässä on Hi-Hog käsittelyhäkki, jossa eläin on helppo käsitellä, koska tässä on niin monta säätyvää osaa, jolla se saadaan tiukkaan ja hyvään hallintaan tai eläinhoitoa varten tai tarkastusta varten. Ensimmäinen on se, että se saadaan portti. Nyt kun eläin tulee tuolta läpi ja hartiat käy tähän näihin länkiosaan, se työntää itsensä, se lukittuu. Tämä sisempi länki on hartioita vasten ja tämä on sitten tuossa leukaperien jälkeen tulee, että nyt tämän jälkeen se ei pysty enää heiluttamaan päätä sivusuunnassa. Ja sitten ketjulla pistetään tänne alapuolelle, tai sitten yläpuolelle riippuu kumpi niitä halutaan hallintaa. Että nyt jos halutaan, että se ei saa pantua päätä alas, niin se pannaan tuon pään kallan alapuolelle tuo ketju, niin se ei pysty tuosta panemaan se alaspäin. Nyt jos halutaan, että se pitää se alhaalla, niin vastaavasti tuohon pannaan mittaan tuohon. Sitten että se pysyy kunnolla paikallaan, niin tää sivut voidaan kiristää tästä näin. Sivuttaa ja ihan sanotaan, että miehistä voimaa tälle saa tarjota, että se pysyy tuossa. Ja kaksivaiheisesti. Ensin vedetään kiinni niin pitkälle kuin jaksetaan ja sitten kun se puhaltaa keuhkosta vähän se ilmaa ulos, pari naksausta päälle, niin sen jälkeen se nauta ei siinä liiku enää. Sivuttaa. Ja sitten tässä on nyt sisään tullut, nyt tuli tää korkeus vähän tässä tosi innokkaasti tuli tehty tämä. Ai niin, no joo, kyllä tästä. No, otahan nyt. Niin, tuli katto vastaan. No, joka tapauksessa tämmönen etähallinta narulla pystytään hallitsemaan tämä takaportti. Siinä vaiheessa kun eläin tulee, niin ylhäälle ja sitten lasketaan, niin se on silloin siinä. Sitten hoitoa varten sivusta pääsee yksitellen mihin kohtaan sivua tahansa. Sitten on tätä alakerrahoitoa varten on täällä päästään sorkkiin tai tuohon käytännössä niin utareeseen. Ja jos sitä mahan puolelta pitää hoidella eläintä, niin täältä päästään siihen käsittelystä. Ja kaikki toimii ja lukitukset menee tuolla lailla rukkaset kädessä. Ja sitten on tässä vielä tämmöinen lapa saadaan esille, että Suomessa ei kovin paljon käytetä, mutta tämä on niin tuolla karjamaissa niin erittäin suosittu, että tästä tehdään laparokotukset. Päästään kato suoraan lapaan ja piikillä laparokotus. No, peruuttaako eläin tästä vai menekö läpi? Läpi menee. Tässä on sitten se, että tässä on 3 suuntaa, mistä eläin pääsee. Se pystytään laukaisemaan tuosta etukautta. Sitten tästä sivuuttain saadaan. Joo, pääsee tänne vasemmalle tai sitten tuosta voi tää aukeaa tuo oikealle. Joo. Tämä on karjamiesten kehittämät. Ne, jotka on rakentaneet, niin ne on käsitellyt karjaa joskus vähän aikaisemminkin ja isompia määriä. Tässä on kaikki tämmöiset asiat huomioitu, mitä karjan käsittely eri vaiheissa tulee eteen. Niin on ratkaistu tässä. Sen takia tämä on kevyt ihmiselle, turvallinen eläimelle ja sitten käsittely on nopeata. Ja sitten kun se on nopeata ja helppoa, niin ne tulee tehtyä.